Ja mä olen nähnyt suurempa kulka-ammaa. Se on sama. Se on mutta. No missä massin tämä on siis? Tämä on puurimassi. Voit siellä, se on aurupäättä. Eikö minä ei tiedä. Tämä on pääs vist aurupäättä. No on puuri. Niin. Auru. Mä oikeastaan minkin Villeekin linkiä ja missä se on? No jaa, se on Rihmaalta. Täällä ei Rihmaalta. se on niinku huodottas. No jaa, sinä voit rihmaa kamantaa. Suurempat kiitos vajaa. Okei. Joo, on peät ihan aurukot yhtä. Oulu sisään. Jaa. Või suru ja huudetti. Katso.